tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Jos tykkäät jaksosta, muista peukuttaa videota, subaa kanava ja jaa tätä jaksoa sun ystävillesi. Tällä tapaa sä voit täysin ilmaisesti tukea ja supporttaa tätä kanavaa ja tätä podcastia. Sekä haluan vielä ilmoittaa tähän jakson alkuun, että nytten on avattu 101-valmennuspaikkoja, eli jos sua kiinnostaa tulla mun henkilökohtaisen valmennukseen, niin tsekkaa description boxissa oleva linkki, nähdään podcastin parissa. Test Original kuukausivalmennus on puolen vuoden mittainen, hieman kevyempi valmennusprojekti, jossa minä luon sinulle treenisuunnitelman, ruokavalion, lisäravinnesuunnitelmat sekä mahdollisesti anaboliset suunnitelmat puoleksi vuodeksi. Kuukausiraportoinnilla pidämme huolen siitä, että sinun projektisi etenee kohti sinun tavoitetta. Kuukausivalmennus sopii siis käytännössä kaikille ihmisille, jotka haluavat polttaa rasvaa, kasvattaa voimatasoja tai kasvattaa lihasmassaa. Kuukausivalmennuksessa voit itse hieman määritellä sen, että missä määrin haluat toteuttaa ruokavaliota, haluatko ottaa enemmän vapauksia, haluatko kerran kuukaudessa esimerkiksi ottaa vapaapäivän aterioiden kanssa sun muuta. Kuukausivalmennus on siis hieman kevyempi valmennusprosessi, missä voit itse määrittää, kuinka paljon haluat uhrata omaa elämää tälle projektille. Kuitenkin pitäen huolen siitä, että joka kuukausi menet eteenpäin ja kohti sinun tavoitettasi. Jos siis haluat ammattilaisen ohjeet kehon muokkaukseen sekä ammattilaisen valvovan silmän, täytä hakukaavake ja tervetuloa valmennukseen. Alright, nyt nauhoittaa taas sitten. Hei, te ketkä nyt ette tunne toisianne. Tässä on Henkka, Allan, Tuomo. Oikein suomalainen tapa. Moi, mun nimi on Allan. No mitä, pitäisikö täällä halata vähän? Ja... No Allanin kanssa me tunnetaan Bodyscanestä, ollaan muutaman kerran treenailtu, Tuomon kanssa ollaan muuten nettituttuja ja tälleen, ja Henkka sitten, Henkka on semmoinen tyyppi, jonka kanssa mä oon tehnyt kaikkea. Lopetetaan sillä tavalla, että aikuisten juttuja, niin tämä menee ihan putkeen. Mutta ollaan me Timon kanssa tehty kaikkea viisastakin, ei me olla vaan hölmöitä. No mikä on ollut viisasta? Eipä kyllä olla mitään viisasta. Sanotaan näin, että... aika tulee vielä. Me ollaan tehty ne tyhmät jutut alta pois, niin me voidaan keskittyä johonkin viisaan. Se on hyvä, katse pitää olla tulevassa nimenomaan. Nyt ollaan niin asian äärellä. Hei, tänään meillä olisi vähän erilainen agenda. Ei puhuta, no voidaan puhua kehorakennuksesta ja kaikesta muustakin, mutta tässä on semmoinen ainutlaatuinen mahdollisuus, että teitä kaikki yhdistää se, että kaikki isiä, teillä on kaikilla jälkikasvua. Ja mä ajattelin, että voitaisiin puhua siitä tavallaan, koska täällä on varmasti kuuntelijoita linjoilla, jotka ei ole vanhempia, on ehkä tulossa vanhemmaksi, ei tiedä edes, mitä se kokonaisuudessaan tarkoittaa, jos saa lapsen. Ja miten se on, niin kuin voitaisiin vähän niin kuin avaa sitä, että miten se on muuttanut teitä ihmisenä, teidän arvoja, näkemystä, rajoitteita elämäänne. Ehkä voitaisiin puhua tällaisesta aiheesta tänään vähän se. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin kartoitetaan nopeasti vähän sillai mulle sekä kuuntelijoille, että ei tarvitse kertoa lapsen nimiä tai kumppaneita sun muuta, mutta jos kertoo vähän, niin kuin, että minkä ikäisestä jälkikasvu teillä on. Täältä löytyy kesäkuussa 16 vuotta täyttävä tytär. Okei. Multa, että tyttö syyskuussa niin 4. Joo. No mulla on 5-vuotias tyttö. Näköjään tyttöjä, niin se ei kaikki. Tämä onkin hyvä, koska eikö isällä, tai mitä mä voisin kuvitella, että jos sä oot isä ja tyttärelle, niin siellä on vähän enemmän semmoista suojelujuttua. Niin on, mutta tässä on hyvät ja huonot paljon. Että mä oon kerran ollut yhdessä pirskeissä ja tuli juttua kanssa, että muksu ja näin poispäin. Ja sitten sun tyttöhän on sen ikinä, että se vastaa se. Miltä tuntuisi, että jos se oma tyttö tulee sitten tyttökaverin kanssa kotiin ja sanoo, että hei, tässä on mun kumppani.
Mä olin silleen, että no itse asiassa ei mikään paha. Ihan ok. No okei, asetetaan kysymys toistepäin. Sulla on poika. Se poika tulee sen kumppanin kanssa, ketä on samaa sukupuolta. Sanoi, että tässä on Kalle. Tämä on mun poikaystävä. Mä olisin suhtautunut siihen ihan eri tavalla. Eikä siinä ottaisi sanoa, kun että on nykyaikaa. Tämä on nykyaika, niin no. Mutta se jotenkin se ei kuulosta niin pahalta se, että tyttö olisi lesbosuhteessa, kun poika olisi homosuhteessa. Se voi olla, että mä oon vähän tällainen vanhan karskeen, mutta... Mä veikkaan, että sä oot vanha karski. Mä veikkaan, että sä oot vanha karski. Itse kerran myös vielä miettii tota asiaa. No niin, Henkka ei nuku tänään. Henkka ei nuku tänään. Aikaa. Se ei tule ihan heti. Se ei tule ihan heti. Mä oon niin kuin siinä kohtaa, että kohta alkaa tosiaan niin kuin mahdollisia poikaystäviä tulee tai jotain heiloja. Niin tota... Kyllä sitä on tiedätkö, miettinyt, että sitten kun se ekan kerran tuossa tulee, että pelmahtaa sisälle, että tässä on nyt tämä ja me ollaan styylailtu tässä ja bla bla bla. Kyllä sitä on vähän joutunut kelailemaan, mutta mulla on varmaan siis niin kuin muuten kaikki ok, mutta sitten mä oon tosi tarkkana siitä, että kun täällä jos hengataan, niin ovi on auki, eli täällä ei kuksita ja pidetään niin kuin, tämän katon alla niin kuin moraalit ok. Kaikkihan tekee salaa, mitä tekee, sille ei voi mitään, mutta siitä mä oon varmaan aika tiukkana. Muuten en niinkään. Joo. Mä mietin, että kyllä mä meinaan olla omalle muksulle silleen, että no lähes mitä tahansa, mikä tahansa se tulee olemaan, niin mä hyväksyn sen, koska mä pidän sitä tärkeänä, että jokainen saa kuitenkin olla oma itsensä. On se sitten, vaikka se tulos ei olisi just minun miellyttävä, niin se on totta. Se on mun mielestä tärkeintä, että sit penskaa tuetaan just sellaisena kuin se itse on. Okei. Mä heitän jokerin tää on hyvä. Kelataan. Ja jos sä sanoo identifioituvansa vittu pesukoneeksi, niin kyllä mä sit sanon. Ei, mutta sanotaan nyt näin. Mennään Henkka, nyt leikitään teoria. Nyt puhutaan, niin kuin, että 16 vuotta mennään eteenpäin. Eikö niin? Se on 20 tai jotain. Ja sitten tulee, että hei iskä, mä oon tavannut uuden poikaystävä itselleni. Sitten se okei. Ja sitten mä tuun sieltä. Mä nauran. Tää on paha. Nauraisitko oikeesti? Mä naurasin eikä, että ei vittu. Kyllä mulla olisi varmaan sama vittu. Mikä vittu joke tää on? No mutta jos olisi for real, mikä oli suhdanne? En mä tiedä. Varmaan sitten jos niinku miettien sitä, että esimerkiksi puhutaan nyt vaikka niinku Timosta sille, että mä oon tässä Timokaa tunnettu jo oikeasti monta vuotta, niin ois on se varmaan tietysti silleen, että se tulisi niin vitun puskista, mutta kyllä siihen osaisi varmaan suhtautua eri tavalla kuin se, että sieltä tulee oikeasti joku vittu semmoinen tyyppi, vaikka mikä on jossain somessa joku ihan vittu hirveä feimi ja sitten sä et silleen tiedä sitä tyyppiä ja sitten se vaan pamahtaa yhtäkkiä siihen sun ovelle ja saat kaikkeen muut niin kuin kuullut siitä ja tälleen näin, niin kyllä sitä varmaan olisi silleen, että mikä vitu juttu tää nyt on. Mutta kun Tuomo, sun täytyy ymmärtää tässä katsoa, miksi mä esitän tätä Henkalta kysymyksen. Henkka tietää mut vähän liiankin hyvin. Henkka tietää tason tarkkaan, että mitä mä sit kans teen sen makuuhuoneen puolelle. Henkka on silleen, mun tytärelle et tee sitä, mitä teit silloin yksi päivä. Mä sanoisin sit mun tytölle, että älä toho, toi on niin, toi on itse sanonut, että se on maailman laiskin. Laiskin mies makuuhuoneen. Timo on siis selällä. Do me. Ei. Paha. Ei siitä. Oletteko niin vielä äidin kanssa kimpas? Ei ole. Ei. Sama häärä. Oliko iso pala pistää, tai oliko yhtenä ratkaisu pistää parisuhde poikki, vai oliko jomman kumman ratkaisu? Yhteinen ratkaisu oli loppujen lopuksi meikäläisen kohdalla ainakin. Kyllä meillä oli kans, oli yhteinen päätös ja kyllä mä sanon, että siinä kaikista vaikein asia oli se lapsi. Ja se, että sen mietti aina niin kuin joka jutun, itestä ei niin väliä, eks muijasta ei niin väliä, mutta sitten penskasta. Siitä, että miten se tulee kokea sen, että sillä ei ole niin kuin yhteistä kotia, missä on isä ja äiti. Eikö muijalla voi sanoa noin, mutta niin, se on tosiaan väliä. Se oli se vaikea juttu. Mikä niin kuin, ja vieläkin joskus, tiedätkö, se saattaa kysyä autossa, kun viesit päiväkotiin. No se on nyt 5-vuotias. Niin siltä saattaa tulla sillä, että hei, että miksei me olla kaikki samassa paikassa. Sitten olet sillä, niin. Mutta mulla on teille kummalle kysymys. Se vetää vähän välillä vaikeaksi. Että...
Mulla on teille kysymys. Eli kun teidän, mulla on kato muksu jo vanhempia, mä tiedän sitten jo sitä kohtaa, kun jos mahdollisesti tulee kasvatuksessa ristiriitoja, ja on kaksi eri vanhempaa kuitenkin, millä tavalla te suhtautuisitte siihen, että lapsen äidillä suhtautuminen kasvatukseen olisi erilainen kuin teillä? No se on. Se on, on, se on. Joo, sama täällä. Että kyllä mä välillä niin kun näen tietyissä asioissa aika lailla punaista. Toi on hyvä pointti. Mitä on nämä asiat? Tätä mä haluaisin just, koska mä en tiedä vanhempana olemisesta mitään, niin siksi tämä on mun mielestä vähän ehkä itsekäs aihe, mutta sillä lailla hyvä vähän niin kuin kysellä teiltä, että millaista se nyt on. Mutta toi on just se, mitä mä oon miettinyt, että kun tulee kasvatuksessa niin kuin täysin erimielisyyksiä, sanotaan nyt vaikka, että pitääkö sun lapsen osaa lyödä ja puolustaa itseään vai ei? Kääntääkö se poske vai lyökö se takaisin ja kovempaa? Miten te niin kuin kommunikoitte tämmöiset jutut läpi sen toisen vanhemman kanssa, jos tulee niin kuin erimielisyyksiä esimerkiksi? Ja niitähän tulee. Kyllä se on. Mun on pakko ottaa esille tosta, kun mulla on joskus käynyt. Mun vanhemmat on eronnut silloin, kun mä olin alle vuoden ikäinen, niin mä muistan, kun mutsi oli faijapuolen kanssa, että se oli tavannut jo uuden miehen ja mun sisarukset on sitten... Meillä on sama mutsi ja sitten eri faija, niin faijapuoli, muistan kun faijapuoli tuli selvittää yhtä sellaista tilannetta, että mulla oli käynyt esikoulussa, kun mä olin vetänyt turpaa siellä jotain. Mutsihan oli ihan hiilenä, faijapuoli otti mut autosta, taputti mua päälle, sanoi, että teit ihan oikein. Niin, mutta mikä tässä on sitten se tavallaan se ratkaisu, että mitenköhän ne on sitten siihen kohtaan mennyt sinne keittiöön, kun pieni Tuomo on mennyt sinne huoneeseen. Ja se puhuu, faijapuoli, jos mä en väärin muista, niin faijapuoli on puhunut vähän niin kuin sen tilanteen silleen niin, että sä on osannut kääntää sen jotenkin niin kuin käänteisnäkökulmasta, että mikä on oikein, mikä on väärin, eikä se välttämättä, mitä mä faijapuolta tunnen, niin mä veikkaan, että se ei mutsille ole ihan rehellisesti ollut sille, että se on varmaan myöntänyt se, että joo, kyllä se teki väärin, ja se taas mua se taputtaa niin kuin autossa niin kuin päähän. Mä en itse henkkohtaisesti, mä en suhtaudu väkivaltaan millään tavalla positiivisesti. Mun faija jo opetti mut tappelemaan ja kaikkea puolustautumaan, mutta mun faija opetti sitten, kun mä pääsin tiettyyn teini-ikävaiheeseen, kun se tiesi, millainen tappelupukari mä olin, että hoida asiat mieluummin puhumalla. Ja se on niinku se, mistä mä oon aina kiittänyt faijaani, mitä mä ovihommiskin on käyttänyt. Asiat aina puhumalla. Se, että voimankäyttö vasta siinä kohti oikeasti, jos tulee niin hankala tilanne, että oikeasti että sun pitää ottaa se käyttöön, että sä et pysty enää toimimaan muulla tavalla. Mutta se, että meikäläinen kyllä niin kuin, mä en suhtaudu väkivaltaan millään tavalla positiivisesti, mutta totta hemmetissä, jos niin kuin olisi sellainen tilanne, että mun tytär vaikka joutuu koulussa tappeluun, ja sitä vaikka olisi sellainen tilanne, että sitä olisi vaikka kiusattu ja monta kertaa käyty sen päälle, ja kyllä se jumalauta on se, että jos sitä ei opeta kukaan muu tappeleen, niin kyllä mä sen opetan tappeleen siinä kohti. Munhan pentu ei jumalauta kiusata. Että kyllä se siinä kohti, jos jotkut kiusaajat kiusaa koko ajan, niin kyllä se saa pistää takaisin niin kuin oikeasti. Että siinä kohti, että pistää oikein huolella takaisin, että ne tietää ne kiusaajat siinä kohti, että miltä tuntuu, niin kuin, kun kiusaaja, tai niin kuin, kun kiusataan, niin miltä se tuntuu. Kun sitten saakin, että se käy omalle kontille, että saakin nenilleen sen jälkeen. Minkälaisia ristiriitoja teillä sitten on kasvatuksessa? Mistä ne tulee? No meillä oli yksi oli just tämä niinku kurinpito, että mitä niinku lapsi saa tehdä ja kuinka paljon se saa kiukutella ja osoittaa mieltä. Ja se, että sitten jos siihen puuttuu tai se vie vaikka, niinku, osa mun tyyleistä oli, että mä vein sen vaikka pienenä, mä vein sen huoneeseen, oma huoneeseen, ovi kiinni. No muksuhan vetää ihan hirveät rääkökiukut, tiedätkö? Siellä hakkaa ovea ja räyhää ja mäyhää. Ja sitten mä nyt en tietenkään kaikki näistä kerro, että osaan vähän henkilökohtaisia asioita, mutta otan tämän esimerkiksi. Niin just vaikka tämä juttu, että se on tehnyt oikeasti väärin. Se on vaikka ruokapöydässä heittänyt tietoisesti niinku ruokaa vaikka toisen päälle tai lattialle. Sitten sillä on monta kertaa sanottu, että hei, noin ei tehdä. Ja sitten se ei niinku, muksu vaan jatkaa sitä samaa. Sitten siinä jossain vaiheessa on silleen, että hei, nyt homma loppu, sä lähdet huoneeseen, ovi kiinni, se vetää siellä hirveät rääkyitkuraivarit ja hakkaa ovea ja huutaa ja rääkyy. Ja äiti on sitten silleen, että hei, sillä on niin paha mieli, mä, niin, mutta se on nyt tarkoituskin.
Että jos ei sille ikinä tule mistään paha mieli, niin mitä se ikinä oppii? Että jos se saa aina sille omalla käytöksellä kaiken läpi ja sille ei missään vaiheessa laiteta sitä rajaa. Että nyt tämä loppuu niin oikeasti. Sulla on raja tässä. Tämä loppu tähän. Niin sitten se meni siinäkin vähän vihkoon, että sitten se muksu pitää siellä omassa huoneessa hirveätä showta. Mä oon sen niin kuin vienyt rangaistukseksi sinne. Niin äiti menee, hakee sen syliin, että voi voi. Niin se pyyhkii niin kuin kaiken mun auktoriteetin ja sen, mitä mä oon asettanut, niin siinä samalla. Toi, mä haluan sanoa tähän väliin, just kun mä mietin, että jos sanotaan vaikka, että ei saa tehdä, ja sen tulee se reaktio, että kyllä mä haluan, näin. Mä aina, ja mun isä ei todellakaan ollut mitenkään pahasti väkivaltainen tai mitään, mutta mä pelkäsin mun isää, jos mun isä sanoi, nyt riittää. Mä niin kuin jähmetyin, en mä alkanut kiukuttelemaan, en mä uskaltanut. Niin kuin, varmaan edelleenkään mä en sitä tekisi. Niin kuin, että se on tavallaan tietynlainen auktoriteetti ja kunnioitus. Mulla on aina ollut se, että äidille mä muistan, että mä saatoin kiukutella, mutta auta armeessa, jos faija tuli, niin sit kyllä mä hiljenin yleensä, että ja tosiaan, siihen ei tarvita väkivaltaa, vaan se, että tietää, että oikeasti tämä kun sanoo näin, niin se on näin. Ja sitten kun se pari kertaa näytät sen, että tässä ollaan tosissaan, niin ei se sitten myöhemmin se ei enää yritä sitä. Kun se tietää, että tämä kun sanoo, että nyt se loppu tai nyt oot kunnolla, niin sitten pitää olla tai sitten seuraa jotain. Mutta sitten jos sä et ikinä pistä tuota rajaa, vaan sä aina niin kuin syöt ne omatkin sanat ja omat uhkaukset ja kaikki, niin sitten se ihan pienkin penska, 1, 2, 3-vuotias, se oppii sen, että tota voi vedättää aina. Että on niinku, sä voit aina jatkaa sitä omaa showta ja se raja ei tule ikinä vastaan. Niin se vaan on. Siinä pääsee myöhemmin vielä, siinä pääsee itse paljon helpommalle, kun sä pienestä asti laitat sen niinku. Se vähän riippuu, minkä luonteinen siitä tulee. Joo, mutta sellaiset terveet, hyvät rajat sille. Niin, joo, ja totta, joo. Kyllä se niin tullut, että sitten meillähän niin kuin tavallaan vähän erilaisista aiheista, eli mä oon lepsumpi meistä, eli mä mahdollistan ja suon enemmän tyttärelleni kuin äitinsä. Ja ihan sekunti. Mä soitan Maria ihan kohta. Niin meillä tulee näkemyseroja siitä, että saaks tyttö lähteä kavereiden kanssa viettää iltaa, kuinka, milloin se pitää tulla himaa, tällaisia asioita. Mutta näin kauan kun mä oon ollut vanhempi ja näin kauan kun mulla on tietynlainen kasvatusmalli ja hänellä on tietynlainen kasvatusmalli, ei meidän sotiminen ole ikinä loppunut. Ei ikinä. Me soditaan edelleenkin. Meillä ei ole sellaista yhteistä näkemystä. Jokainen tällainen asia, mikä menee ristiin, niin aina tulee matsiin. Aina joudutaan sotiin. Missään vaiheessa ei ole sellaista, että okei, no mutta tämähän on tehty jo tuolla 3 vuotta sitten tälleen, niin tehdään tämä tälleen. Joka ikinen tällainen ristiriita, niin joudutaan matsata kyllä sen eksän kanssa. Siis mä en tajua kanssa, että minkä takia, niin kun, että jos on aikaisemmin päästy jossain asiassa yhteisymmärrykseen käytännössä, niin sitten jos sen samankaltainen esimerkiksi vaikka asia tulee niin kun esille uudelleen, niin sitten siitä käydään ihan helvetinmoinen flaidis. Niin kun, että miksi niin kun, että esimerkiksi joku asia, mikä on vaikka käyty läpi jo joskus vuosi takaperiaasta, se tulee se asia uudelleen, niin sitten pitää käydä hirveä flaidis tai muutenkin niin kun, tietynasteiset erimielisyydet, niin kuin, no mulla on mun eksän kanssa silleen nykyään niin kuin tietyistä asioista aika hyvin niin kuin välit ja pystyy keskustelemaan asioista kuin asioista, mutta oli tossa aika pitkään yhdessä kohti tuohtuneet välit. Enkä mäkään sano, että mä nyt mikään täydellinen faija olin, että en voi sitäkään niin kuin myöntää, että olisi ollut mitenkään täydellinen faija. Ei se vasta ole massakaan kuin täydellinen faija. Niin, mut siis niin kuin no voin tonkin, niin kuin, toikin just kun mä oon mun systerin kanssa paljon, kun systerillä on monta muksua, niin sen kanssa on tullut käytyä jonkun verran keskustelua niin kuin just lasten kasvatuksesta, kun se on hirveästi niin kuin opetellut sitä kasvatusta silleen oikein kunnolla, kun se rakastaa sitä äitiyttä, mitä mä oon ymmärtänyt, niin se on kyllä hyvä, niin kuin, että välillä on käynyt niitä, kun tytöllä on tullut niitä kiukkutilanteita, niin on saattanut ottaa sen sivuun ja kysyä siltä, että mikä sua suututtaa? Mikä nyt niin kuin on?
miksi sä teet tolleen? Että voit sä kertoa? Sitten saattaa olla hetken aikaa, niin että en halua puhua iskä sunkaan, en halua kertoa sulle. Sitten hetken aikaa on silleen hiljaisuus, pöly laskeutuu, sitten sanoo, mutta kun mua suututti toi ja toi. Et saattaa tulla silleen, että saattaa saada keskustelun aikaa hänen kanssa. Että joskus se ei vaan auta, teilläkin on, munkin on niin kuin hölmö silleen niin, että mulla on paljon pienempi skidi kuin teillä kummallakaan. Niin joskus vaan niin kuin huomaa, että on niin kuin vaan järkevämpi yrittää käydä keskustelua. Välillä tuntuu, että munkin muksu on, niin kuin, vaikka se on 3, niin tuntuu välillä, että se on niin aikansa edellä, niin kuin, että se on kuin joku vanha sielu, niin kuin, että se kysyy niin uskomattomia kysymyksiä, että ei itsekään osaa välillä vastaa niihin. Joskus on auttanut toi, kun mä oon huomannut monet kerrat, jos mä oon ärähtänyt jostain ja sanonut, vaikka puhutaan just, että nyt jäähylle tai nyt rauhoitut tai jotain muut vastaavat. Mä oon huomannut, että se vaan entisestään, se vaan innostuu siitä. Se on se, että jes, mä saan huomioon, nyt toi suuttuu mulle. Nyt mä voin tehdä, niin kuin voi vielä enemmän ärsyttää, koska sitä suututtaa vielä enemmän. Ja sit mä oon vaan silleen niin kuin yritän itten niin kuin laskea leveleitä alas ja yrittää puhua rauhallisesti, no niin. Tai sitten jos vaikka on luvannut jonnekin tai on luvannut tehdä jotain, sanoo, että nyt me ei lähetä sinne, jos sä et nyt oikeasti rauhoitu. Että nyt niin kuin ihan oikeasti. Sitten on silleen, että yhtäkkiä, että okei, ja niin kuin muuttuu ääni kellossa. Palataan takaisin vielä sen transitioon. Ennen kuin te olitte vanhempia ja sitten tuli, tai puhutaan vaikka siitä, että miten te reagoitte, mitä teidän päässä liikkuu sillä hetkellä, kun te kuulitte sen tiedon, että susta tulee isä. Epäusko. Henkka soitti mulle, että mulla nyt lähdet Amsterdamiin. No, Henkka aina sanoi, että sä haluisit lapsen jo ennen kuin, että mä muistan kyllä sen. Mutta... Joo, siis mulla oli sellainen, että mä joskus haluun, mutta se ei ollut niin kuin sillä hetkellä sitten, kun se oli tulos, niin ei sit ollut niin kuin tekemällä tehty. Sitten se oli niin kuin, että no voi vittu, että nyt se sitten on tulos. Sitten oli silleen, että mä itkin ja sitten mä nauroin ja sitten mä itkin ja nauroin ja mietin sitten, että mitä vittua tässä nyt, mitä tässä tapahtuu. Kyllä se tuli niin kuin ihan iskupäin näköön, että voi vittu, että nyt hypätään niin kuin ihan toisenlaisesta elämästä, pitäisi niin kuin hyppää toisiin saappaisiin. Että kyllä se tuli ihan niin kuin itsellä ainakin tosi. En ollut todellakaan valmis. Luulin ehkä enempi olevani, mutta sitten kun se tuli, niin ei vittu. Ihan keskenkasvunen kakara oli itse vielä silloin. No minkä ikäinen sä olit silloin? Mä olin 25. No ihan se on normaali ikäinen. Mä olin 26. Niin, mutta voin sanoa, että en todellakaan ollut niin kuin mitenkään. Mutta en mä usko, että kukaan oikeastaan. Ei se kukaan. Kyllä sä tiedä. Vaikka olisi lukenut kaikki kirjat, niin se ei osaa olla valmis. Joo, että nyt kun tyttö on 5, niin kyllä se, niin kuin, se on kasvattanut tässä 5 vuodessa niin kuin entisen 25 vuoden estä. Että kyllä se siihen kasvaa niin kuin mukaan pikkuhiljaa ja koko ajan se muuttuu paremmaksi touhu. Omasta mielestä aina. Miten Sallan? Mä olin 26 ja meille tuli ensin koira ja sitten alkoi keskustelu siitä, että tehtäisikö muksu. Mä en ollut siinä. Mä olin no go. No. Mutta sitten se meni sellaiseen kohtaan, että se oli joko tai parisuhde tai muksu. Mä sanoin, okei, tehdään muksu. Ja sitten se niinku ihan tekemällä tehtiin. Mä en tuntenut itseäni. Tyttö syntyi. Mä sain sen syliin ja ei mä en tuntenut itseäni isäksi ollenkaan. Ei, sama. Toi oli paha. Tiedätkö pari viikkoa sen? Meni ja sitten yksi yö. Eksä sanoi, että hei, messä hoitaa. Mä nousin yöllä ylös, mä menin hoitaa. Muksu huusi ja rääkö, mä tein kaiket temput, mitä mä olin tehnyt aikaisemmin ja saanut sen hiljaiseksi. Kaikki mä olin tehnyt. Kello oli joku 4 tai ihan sikapaljon yöllä. Kävelisin olohuoneen ympyrää, ei hiljentynyt mitenkään. Annoin tuttipulloa, ei hiljentynyt mitenkään. Ja mä olin, tiedätkö, mä menin istumaan sohvalle ja sitten mä vaan hetkuin siinä edestakaisin. Ei, tyttö huutaa, ei mitään. Ja vaikka mä hyssyttelen, mä en saa mitään kontaktia, ei minkäänlaista, se vaan huutaa, ei mitään. No, mä olen ollut itse niin väsynyt, että mä annan tytön vaan huutaa. Sitten huuto hiljenee. Aivan kuin sormen iskusta. Ja mä katsoin, että what the fuck, mitä mä tein? Tyttö oli ottanut mua niin kuin kämmenellä pikkurillista kiinni.
täydellinen kontakti saman tien. Se oli jotain, ihan kuin olisi valannut, tiedätkö, isyyden muuhun, niin kuin tiedätkö, muotin, kaatanut sinne sulaa kultaa. Se oli Dana. Se on siitä hyvä, on ollut jos ihan erilainen. Noinkin helposti. Itse se, mä en kyllä niin kuin itse henkilökohtaisesti koko eka vuonna ainakaan en päässyt yhtään mukaan. Ei, siitä tuli sellainen kontakti, niin, että hei, ehkä mä osaan tämän. Siitä tuli eka kerta, että sellainen, että ehkä mä niin kuin, kyllä mä pärjään. Sitten oli vielä se, että kun tosi monet sanoi sitä, että niin kuin, ei ollut mitään hajua ja osannut ottaa, mutta sitten siinä hetkellä, kun sai sen penskan tälleen sairaalassa käteen, niin oli kuin edes nuijan lyöty, että jes, että mikä ihana fiilis. Ja itse sain sen tälleen, mä et niin kuin, tässä on tällainen, mä en tunne mitään erikoista. Ei. Tuli sellainen, että ei vittu. Hei, me oltiin synnyttämässä koko yö ja mentiin illalla, tyttö syntyi aamulla ja nuksu käteen, jee, eksä jäi sairaalaan. Mä lähdin siitä sairaalasta, mä muistan, mä menin Mäkkäriin, mä otin tuplajuusto hampurilaiseen, mä menin ulos syömään. Mä kattelin, että se aamu 7 aikaa, että se maisema, että vittu, mun elämä on pilalla. Ei, mä mietin sitä kanssa monta kertaa. Mä mietin, niin kauhealta kuin se kuulostaakin, että sä saat muksun ja sä mietit, että vittu, mä oon tehnyt niin kuin viimeisen virheen. Mutta se on, näin, tää on totuus. Tää on varmaan se, niin kuin, mitä tiedätkö, monet ei kehtaa sanoa. Ne, vaikka joku kysyisi, että no miten on mennyt, mikä fiilis, niin siellä kerrotaan, että no joo, ihanaa ja sitä ja tätä, vaikka siellä syvällä sisällä miettii, että ei vittu mitä. Mutta silloin sä tajusit, että nyt sun elämäs muuttuu. Et nyt on se ei ole koiranpentu, minkä sä voit lykkää takaisin kenneliin. Nyt sun elämä muuttuu ja nyt tästä eteenpäin sun on oikeasti tehtävä sellaisia asioita, että sä oot aikuinen. Sä et vittu enää vedä kaivan nenää tuolla vittu ja juokset pitkä kyliä. Nyt on oikeasti tehtävä jotain. Se oli sellainen Tuomo, kerro vielä Tuomo, miltä se tuntuu, kun sä saat kuulla sen tiedon? No mähän sain ensikosketuksen Skidi äitihäistä halunnut ottaa silloin syli, koska siinä kävi kaiken maailman komplikaatioita ja tälleen näin. Et sillä hetkellä tunti semmoista niinku, käytännössä niinku raivoa, mistä se oli sitten myöhemmin totta kai harmissa, koska se olisi halunnut sen ensikosketuksen. Ja mullahan tuli siihen lapseen saman tien, kun mä sain siihen lapseen sen ensikosketuksen, mulla tuli saman tien siihen se connectioni niinku käytännössä. Ja mä nautin niinku oikeasti siitä isänä olemisesta. Se tuli mulle ainoastaan, mikä tuli mulle vähän niinku puskista, siis sitä lasta tehtiin yrittämällä. Koska kirjaimellisesti meidän story oli se, että tyttären äidin puolelta niin oli prosentin mahdollisuus hänen saada lapsia. Siinä kävi niinku oikeasti ihme. Ja mäkin olin lopettanut just kaikki setit tyyliin 3 kuukautta niin kun, ennen meidän tapaamista. Ja hän sanoi, että joo, että tässä on nyt sit sellainen homma nimi, että ollaan me sitten yhdessä tai ei, mutta mä haluan muksun, että haluatko sitten olla sen isä tai et. Olet valmis tai et, että mä otan sitten sen vaikka sen muksun ja painun helvettiin tyyliin, oot sä sitten munkaan yhdessä tai et, haluat olla isä tai et. Sitten mä oon sanonut, totta vitus mä haluun. Mä olin halunnut niin kuin avioliitossa, mä olin halunnut niin pitkään muksua, mutta niin kuin aina oli joku syy. Aina oli joku se, että niin, että mä haluan viettää, mä haluan nauttia nuoruudesta, mä haluan tehdä tätä, mä haluan tehdä tota. Mä oon silleen ok. Sitten mä sanoin silleen, että jonain päivänä tulee tapahtumaan se, että jos sä et halua tehdä mukaan lasta, niin mä tuskin tulen olemaan sun elämän kumppani, koska minä haluan lapsen jonain päivänä. Ja sit mä tapasin tosiaan tyttären, äidin emme kerätty olla varmaan kuin se joku 3 kuukautta yhdessä, kun hän pamahti sit niinku paksuksi. Ja hän halusi yllättää vielä mut silleen niin, että oliko se mun synttereihin oli 3 päivää. Se oli 27. joulukuuta jotain, hän olisi halunnut yllättää mut silleen, että se kertoo mun syntymäpäivänä. Mutta se ei pystynyt, koska se oli niin innoissaan. Sitten kun se kertoi mulle, se tuli mun kämpille, niin kuin, se oli mun avaimet, se tuli mun kämpille ja herätti, mutta mä olin niin kuin päikkäreillä. Sitten se kertoo mulle silleen, että arvaa mitä tuo mulle, että mä oon raskaana. Mä olin vaan kuulemma tokassa tälle, aha, tyyli on melkein jatkanut niin kuin uni. Että mä en oterannut siihen sillä hetkellä millään tavalla. Ja kyllähän se tuli mulle niin kuin silleen kirjaimellisesti kuin rytinällä se tieto. Että mä olin totta kai halunnut ja yrittänyt sitä ja kaikkea odottanut. Sitten kun se tieto tuli,
niin sitten oli silleen niin, että ei vittu, mitä tässä nyt, niin kuin, että mitä tässä tulee tapahtumaan. Ja totta kai mulla oli, kun Skidi oli syntynyt ja meillä oli kaikkea kolikki epäily, mutta tyttö kärsi tosi pahasta maitoallergiasta, mihin me sitten löydettiin loppujen lopuksi ratkaisuja kaikki, mutta vittu, kyllä mä sanoin, että 3-4 kuukautta oli semmoinen, että olisi tehnyt monta kertaa mieli hyppää parvekkeelta alasta ja lainaa jotain kaverilta asetta ja ampuu itsensä vittu tai jotain muut vastaavaa. Se oli ihan helvetti. Ei tullut nukuttua yhtään. Oli ihan hirveät niin kuin riitoja ja kaikkea. Se oli oikeasti, se oli kamalaa aikaa. Ja kyllä sitten välillä on ollut vieläkin, vaikka mä kyllä niin kuin rakastan tytärtäni yli kaiken ja kaikkea, mutta kyllä niin kuin välillä on vieläkin on silleen, että vittu, että ei tunnu yhtään, että olisi niinku faija. Että ehkä sekin Oota vielä 2 vuotta, niin sitten alkaa se. Sitten 3-vuotiaasta eteenpäin se alkaa niinku oikeasti paranea se touhu, kun se pystyt enemmän puhumaan sen muksun kanssa ja se, tiedätkö, enemmän harrastaa. Se oikeasti voit lähteä sen kanssa uimaan ja ajaa fillarille ja mitä ikinä tekee. Se oikeasti niin pystyy niinku tehdä jotain muuta kuin sit paskan taputtelua jossain hiekkalaatikolla. Niin, pääset oikeasti paljon enemmän ineen vielä siihen. No kyllä mä nyt tälläkin hetkellä pääsen, mutta kyllä niin kuin meillekin kävi semmoinen homma, että mä niin kuin annoin yksinhuoltajuuden ja tälleen näin, koska meillä oli niin järkyttävää sotimista, että mä nyt lähden yksityiskohtiin, mutta mä olin niin kuin loppu siitä sotimisesta. Ja sen jälkeen, kun mä sen yksinhuoltajuuden annoin ja tehtiin soppari, että mä saan tavata mun tytärt niin paljon kuin mä haluan totta kai, ja kaikkea, että on tietty säännöllinen päivä, jolloin mä näen tyttöä, mutta mä saan vielä sen lisäksi nähdä tytärtäni niin paljon kuin mä haluan. Niin kyllä meillä nyt on niin kuin välit on niin kuin paljon paremmat. Et meillä oli, niin kuin, se oli ihan helvettiä se. Ja mäkin jossain kohti vähän niin kuin viedin jäähylle sen mun isän velvollisuudet. Että mä pidin ihan hiljaiseloa, enkä niin kuin ollut missään kontaktissa tyttäri. Niin kuin äiti ja ollut yhteyksissä ollenkaan eikä mitään, että mä vedin sellaisen hiljaiselo, että siinä tein aika vittumaiset. Mä kysyn yhden tyhmän kysymyksen tähän väliin, kun meni niin vakavaksi tuossa yhdessä vaiheessa. Mm-hmm. Joo. Kuinka kauan kesti, kun mamma tuli sairaalasta takaisin, että harrastatte seksiä? Ei siihen vissiin hirveän kauan mennyt. Mä en nyt muista tarkkaa aikaa, mutta ei muistaakseni mitään hirveän. Eli mamma ei ilmeisesti revennyt mistään. Oli kyllä sellaista, joo. Mutta mut ei siinä hirveän kauan mennyt, kun oli sitä halukkuutta yrittää. Niin, niin kyllä, joo, itselläkin oli halukkuutta, oli kyllä yrittää, mutta voin sanoa, että tavaraa ei ollut saatilla ja oli sen verran pahasti paikat. Ottanut hittiä sit muksun punnertamisesta. Että no, siinä muitakin vaihtoehtoja. Niin, mä olin juuri tulossa tähän, että silloin ensimmäisen kerran sitten sain ylipuhuttua tämän asian tänne asti. Mutta olis teistä kumpikin katsomassa syntymää? Mä olin niin kuin oma muksu synty sektiolla. Ah, niin, okei. Okay. Mä sen haluan katsoa ihan se, kun tiedätkö. No, mutta Tuomo tietää, kun se tulee vaginasta tulos. Joo, ja mä olin vielä kaiken lisäksi, musta tuntui, että mä olin jopa jossain kohti niin kuin itse enemmän jäännittynyt, että mä imeskelin sitä ilokaasua ihan helvetisti. Ja se on normisetti. Ottaa se ilokaasujuttu vekekin, ja sanottiin, että joo, ettei isä voi tätä koko ajan vetää, että kun lähti hoitaja vekkaili taas päälle. Ja se on normisetti. Olitko katsomassa alhaalla, kun muksu tuli ulos? Kyllä mä olin sitä näkemässä sitä tilannetta siinä, mutta ei saa, tyttärä ja äiti muistaakseni, jos mä en väärin muista, niin se ei halunnut, että mä ihan siinä on tietysti siihen huudeilla niin kuin tsiigaamassa. Mä olin tsiigaamassa ihan kaiken ja mä voin sanoa, että kun mä näin sen elämän ihmeen, niin kyllä se oli aika kummallisen näköinen. Meillä kävi silleen, että se ponnistus niin kuin loppui siihen kohtaan, kun muksulta oli pää ulkona. Eli hetken aikaa Eksalla oli 2 päätä. Siellä oli muksun pää toisessa päästä ulkona, ja sitten oli hänen pää siellä. Siis se hetki, kun sä tajut, sä katot ihmistä, kello on 2 päätä. Se oli aivan absurdia. Siis se oli jotain niin kummallista, että eikö sä sitten katsonut jotain kauhuelokuvaa, että what the fuck? Kauheinta oli mun mielestä, mitä mä oon kuullut, niin kuin istukasta, minkä kokonaan se oli. Niin vittu, kun mä näin sen istukan.
niin mä olin silleen niin, että kun se hoitaja vielä kysyi, haluatko viedä kotiin ja paistaa vaikka pannulla? Mä no en helvetissä halua, hyi saatana. Se oli niin järkyttävä isokokoinen monni vittu siinä oikeasti siinä niin kuin, sängyllä, että mä katsoin, että ei saatana, niin kuin, ei. Et se oli niin kuin semmoinen niin kuin mulle, niin kuin, että se tilanne. Onko tämä tullut tuota, niin sellaisia hetkiä teidän isyyden aikana, että sä oot voinut, että tullut sellainen fiilis, että sä katsot itse peilin, vittu mä oon hyvä isä. On sellaisia, mutta on tullut myös niitä, tiedätkö, toisia. No ne kuuluu juttuun, niitä on valvottavasti enemmän. On mullakin tullut noita, ja sit monesti, kun käy itsensä kanssa keskustelua peilin edessä, niin kyllä niitä tulee välillä, ja sit joutuu välillä oikein psyykkaa itseensä, jos välillä tuntee sen, että mitä tulee isyyteen, mitä tulee mihinkin, niin on silleen, että vittu, mä oon oikeasti hyvä tässä. Että se, että sitten monesti just te, että kun ajattelee sitä koko aika, että voi vittu, mä oon tässä paska, tai nyt mä oon ihan paska faija tai jotain, niin usein sä alat sitten, niinku, kun sä liikaa sitä niinku, jankutat itsellesi, niin sulla alkaa olla olo sitten, sä oon tosi flekmaattinen ja semmoinen, että sitten kun sä oot oikeasti sen lapsen kanssa, niin sitten sä oot ihan saatanan väsynyt, ja sitten sä oot silleen niin, että ei vittu. Mutta sitten kun sä oot oikeasti sillä asenteella, että vittu, mä oon tässä hyvä, mä oon ihan sika hyvä, niin sulla on se energisyyskin ihan erilainen. Mä luulen, että mä oon varmaan niinku puukottanut, että mä oon sellainen, että mä vien mun murheet aina mukaan hautaan asti, että jos mä oon tehnyt jonkun tietoisen virheen, niin se puukko on tuolla niskassa ja se ihan tarkoituksella on siellä, että se niinku hiertää mua. Mä olin se, ketä lähti siitä mun edellisestä parisuhteesta, siitä mä rikoin ton niin sanottu ydinperheen ja Se on niinku tavallaan sellainen itkumurhe, mikä on niinku aina olemassa. Ja sit mä aina, siis niin kauan kuin mä oon isä, eli loppuelämä, niin kauan mä varmaan niinku teetä dissaan itteeni, että vittu mä oisin voinut tehdä ton paremmin. Mä oisin tossa voinut vähän enemmän tehdä jotain. Koko aika mä niinku, tiedätkö, vedän sellaista itkuverta itselleni. Että... No kyllä varmaan tietyllä tavalla, niinku tollasessa, kun miettii niinku sitä, että kun on perhe kun hajoo, niin totta kai sitä varmaan aina jollain tavalla... Niin kuin, että en mä kiellä itseltänikään, että kyllä mulla tulee aina välillä tulee semmoisia hetkiä, että niin kuin, varsinkin jos mä kuulen, että tyttö on ollut surullinen tai kyselee vaikka kysymyksiä, että miksi te ette enää yhdessä tai jotain muut vastaavaa, niin kyllä se on niin kuin oikeasti semmoinen pistos niin kuin sydämeen silleen, että, ja sitten samaan aikaan miettii silleen, että voi vittu, kun toi lapsi olisi oikeasti syntynyt niin kuin silleen, että niin kuin nyt, kun on ehjä parisuhde, niin tässä parisuhteessa, tai silleen, vaikka julma ajatella tuolla tavalla. Mutta niin kuin, tämä on aika paha kylmätys, joo. Niin, mutta meinaan sitä, niin kuin, että onhan se paskaa, niin kuin, kun on perhe rikki. Kyllä. Niin, mutta mä tiedän itsestäni sen, kun mulla on, niin kuin mun suvussa on semmoinen kierto kirjaimellisesti. Mun suvussa on vittu melkein kaikki perheet mennyt rikki. Okei. Okay. Niin tuntuu, että historia on toistanut itteensä, niin mä todellakin tiedän, millaista se elämä on. Ja kun olen itse kokenut sen, kuinka vaikeat se on ollut niin kuin mulle, vaikka mun vanhemmat eroskin silloin, kun mä olin alle vuoden ikäinen. Mutta sitten kun mä pääsin tiettyyn ikävuoteen, kun alkaa tulla se tietoisuus, niin kyllä mä keksin kaiken maailman juttuja, että mä sain mutsi ja faijan samaa tilaa, niin kuin silleen, että voi vittu, mä hakin, nyt oikeasti mä en tiedä mikä mulla on, ja sitten lähdettiin jonnekin Auroran sairaalaan meikäläistä viemään, ja sitten lääkäri koskettelee mun maha, niin mä olen kikattelee, mulla oikeasti maassa ollut mitään. Sitten sen jälkeen lähdetään hampparille syömään hampparit yhdessä, silleen mä aina yritin keksiä jotain, että mä sain niin kuin mutsi ja faijan, niin kuin, sain niitten kanssa yhteistä aikaa. Toi on paha, mutta kolmikolla abortteja takana. Ai mitä? Onko kenelläkään teillä kolmella abortteja takana? Ei ainakaan tietääkseen. On, mulla on. Toi oli ehkä se kaikkein paras vasta. Mulla on. Ennen kuin tämä muksu syntyi, niin aika 110% varmasti tapahtui myös keskenmeno. Ennen sitä. Ja sitten varmaan kuukausi siitä eteenpäin, niin sitten sai tyttöä alkuunsa. Mutta mulla on niinku ihan... ihan tuolta varhaisaikuisia jostain, kun mä olin joku 18 tai jotain, 18-19, niin silloin ihminen, jonka kanssa mä olin avioliitossakin, tuossa kenen kanssa oli 12 vuotta yhdessä, niin hän teki silloin suhteen alussa, niin teki abortin. Mitä? Mulla on sama vastaus kuin Henkalla, että en ole ihan varma, että tuohon
kaiken näköisiä. Huomaatteko, että nämä kaksi mies on kyntäjämiestä, kun ne sanoo, ei tietääkseni. Toivon. Eli siellä on sitä siementä painettu vakoon vähän enemmän kuin vähemmän. Siis mäkin, jos mä menisin naurin, että eihän mä oikeasti tiedä, onko mä isä ja poima ollut. Jos mä oon ihan rehellinen, niin se on mahdollista. Mutta joku päivä tulee 12 Timoa ovelle kolkuttaa, sen pikku Timo. Kela, kun menee takaisin tuonne huudelle tuonne, tiedätkö, 10 vuoden päästä, ja sieltä vittu, että on kumma juttu. Tulee sellaisia tutun näköisiä kaifareita vastaan Alepassa. No, mutta on se mahdollista. Mutta toi on just se, että toi voi tapahtua vain ja ainoastaan miehelle. Niin, no, koska ei kukaan niin kuin kenenkään naisen luokkeen kukaan voi tulla. Kyllä se tietty, se on tullut ulos suusta. Niin kuin, että, kyllä. Sinänsä paha. Ja sitten se on sinänsä myös meille miehillä paha siinä, että niin kuin puhutaan nyt tuosta aborteista, niin it's not up to us, you know. Me ei voida pakottaa ketään toteuttamaan niin sitä, eikä me myöskään voida oikeastaan, niin kuin tietääkseni, ei voida estää myöskään ketään toteuttamasta, että se ei ole meistä kiinni, niin kuin, että meille vaan heitetään se pallo, että jos puhutaan tasavertaisuudesta, niin sitä pitäisi olla myöskin tasavertaisuudesta, jos sä tulet raskaaksi, niin se lapsen isä voi sanoa, ei, no, sorry, ei. Niin, että jos puhutaan tasavertaisuudesta tälleen, niin otetaan sitten se jokaisessa asiassa mukaan. Että kuinka moni teistä on kosinut? Minä. Mun kosimiset on ollut joskus riidan keskellä. Vittu. 2 kertaa riidan keskellä kosinut, vittu. Ja muista saisi palautetta. Kesken riitaa polvilleen. Anteeksi rakas, tässä on sorpus. Sain siitä kyllä sellaiset palautteet, että vittu, että kyllä säkin vittu osaat ihan oikeasti, että riidan niinku keskellä päätät niinku kysyä niinku vaimoksi tälleen näin, mut joo. Kyllä. Mä en halua siitä sen enempää, mutta mä voin sanoa, mä tein se tosi hienosti, old school kysyn kättä ja näin, tiedät, että ei mennä sit sen enempää, vähän arkaa ehkä, no. Mutta saanko mä kysyä pari juttua? Mä kerron hauska juttu, kun se tapahtui, mä tein se tosi hienosti, tiedätkö, no, mä järjestin. Eikö sun idea tehdä? Joo. Sitten tapahtuu se, mulla on kamerat piilossa, tiedätkö, tälleen, että se tulee saada se filmille. Sitten me mentiin semmoiseen romanttiseen, se oli paikka, missä me tavallaan oli ekotreffeille, se me mentiin sinne uudestaan näin, ja sitten se oli vaan niin kuin pahvilaatikko, tiedät, se on hienoa semmoisen näköllä paikalla, ja sitten mä kysyin, mikähän toi pahvilaatikko, avaa se, sitten se avasi, ja sieltä tuli ilmapallo, jossa luki, tuletko vaimokseni, ja tiedät, sä hirveet ruusit ja kaikki, niin se reaktio oli, että ei vittu, me pilattiin joku kosmi, laitat äkkiä nää takaisin, ja se Ei tässä pilattu mitään. Jumala antoi mulle toisen mahdollisuuden. Vittu, kun mä en tajunnut sitä. Olisi pitänyt pikkusen selkeämpi. Niin olla. Olisi vittu pitänyt tajua, mutta ei. Olipa hieno. Tosi romanttista. Joo. No, mites Tuomo? Sä kesken riidan vai? Kesken riidan ja sen ihmisen kanssa sitten tuli myös meidän ensimmäinen kosiminen tapahtui riidan keskellä, sama ihmistä kosin sitten toisen kerran, sekin taisi olla riidan keskellä. Ja se sanoi joka kerta ei. Meillä oli ensimmäisellä kerralla vastas kyllä. Loppuksi riita siihen. Se oli vähän niin kuin läpällä tai silleen niin kuin, että joo, että mennäänkö, oltiin jotain alle 20, että mennäänkö kihloihin tai jotain tällaista. Ja sitä haltiin ihan vitusti vastaan. Sehän meni vituiksi sitten vähän välilleen sormukset, kun otettiin kuppia tai oltiin juhlimassa. Mä tiedän nämä pariskunnat kyllä, vittu, mä tiedän. Joo, ja sitten kävi loppujen lopuksi se, että tämä kyseinen kumppani, se heitti sen sormuksen vessanpönttöön ja veti vessanpöntöstä niin kuin sen. Ja sen jälkeen oli kihlat siinä. Ja sitten siitä varmaan vuosi kaksi eteenpäin, vai mitä siitä kului aikaa, kosin uudelleen ja silloin oli ihan helvetinmoinen riita. Ja sitten sen jälkeen, ei siitä hirveän montaa vuotta, niin sitten sit mentiinkin avioon ja sitten oltiin naimisissa se joku, aviopari oltiin se joku 6 vuotta ja tälleen näin. Tämän kyseisen ihmisen kanssa oli 12 vuotta yhdessä. Sitten erottiin. Mitäs siellä on kosittu? Täällä ei ole kosittu mitenkään. Mä en oikein, en itse henkilökohtaisesti usko tuohon naimisiin menoon. Se on mun mielestä ehkä vähän sellainen, tiedätkö, nykypäivänä, että mennään naimisiin 100 kertaa ja erotaan yhtä monta. Ja
Joskus ennen vanhaa 100 vuotta sitten, kun sinne kun mentiin, niin siinä sitten oltiin, tiedätkö, niin kuin, ihan sama kuin perseestä oli, niin oltiin hautaan asti. Vähän niin kuin jotain merkitystä, mutta jotenkin mä koen itse, niin kuin, en kuulu kirkkoa tai mitään, mua ei kiinnosta häät tai muut, niin ei se naimisiin meno ei ollut itsellä sillä ikinä mikään juttu. En mä olisi miettinyt, että mä joskus menisin naimisiin tai haluaisin naimisiin. Että se, ei ole, niin kuin, se ei todista mulle mitään siitä parisuhteesta tai muustakaan. Että... Mitä sun lyyli on siitä mieltä? Nykyinen vai entinen? No varmaan tässä nykyisestä puhutaan mieluummin. Ei varmaan. Mitä sä oot mieltä? Naimisiin vai ei? No niin, Henkka kosi sitä. Niin, ei onneksi kiinnosta. Ah, okei. Henka, mä luulen, että Henkan perheessä puhutaan tänään illalla. Mitä sä tarkoitit sillä, kun sä kysyit? Satana! Mun nykyinen kumppani on sanonut mulle, että en mä tiedä, Tuomo, haluaisiko sun kukaan naimisiin, mutta mä haluan vaan se sormuksen. Ah, okei. Okay. En mä tiedä, sekin on varmaan osittain niin kuin... Ehkä pohjautuu, millainen perhe ollut, jos on ollut hajanaisesta perheestä, niin sitten ehkä se avioliitto ei välttämättä ole niin iso juttu. Siis mulla oli kyllä jo kun jo esimerkiksi Henkka sanoi, että hän halusi aina lapsen, niin kyllä mä jotenkin halusin naimisiin jollain. Okay. Et kyllä mulla oli aina sellainen fiilis. Mua ei kiinnosta vittuukaan ne häät, että se olisi ollut ihan fine, jos oltaisiin oltu erittäin pienessä, mutta niin se, en mä tiedä, semmoinen ajatus mun päähän oli vaan istutettu. Ja se ajatus on kyllä stumpattu niin saatana syvälle helvettiin, että ei, niin kuin, ei sitä enää sellaista fiilistä. Nythän se on mulla täysin semmoinen, että me mietitään tässä Mellun kanssa koko ajan, että no hei, meillä on noita prassikavereita, että pitäisikö me mennä paikallisten friendien kanssa naimisiin, me saataisiin viisumit hoidettua sillä tavalla. Niin nythän se on vaan niin kuin byrokratiatyökalu mulla niin kuin ajatuksena enemmänkin, että, tai jos pitäisi jotain omaisuuksia säädellä vaikka Melissan kanssa tai mitään ikinä, että se niin kuin, ei mulla niin kuin, minkä takia rakkaus pitää laittaa valtion väliseen kirjaan sinne, makes no fucking sense, mutta silloin aikoinaan mulla oli tämmöinen ajatus, että se luo jonkinnäköisen taianomaisen yhteyden muun ja sen ihmiseen, ja sitten me ollaan paljon vahvempi pari, mikä on ihan täyttä paskaa. Mutta onko tämä vähän sama juttu kuin tämä nykyään Facebook-status? Eli se romanssi ja se sormus on siinä, niin se tarkoittaa kaikille näyttää, että hei, tämä ukko on varattu, että tänne ei parane. Sen mä ymmärrän. Tuon puolesta mä voisin jopa pitää vaikka sormusta mun sormessa, jos sanotaan vaikka, että meillä olisi vaikka mustasukkaisuusjuttuja tai tällaisia, tiedätkö, että muija pelkäisi koko ajan, että nyt noin naiset viekittelee Timo, niin mulla ei olisi mitään ongelmaa. Ihan sen puolesta laitetaan sormus mun sormeen, niin se on niin kuin ainakin pikkusen karkottaa. Et sen mä ymmärrän kyllä. Niin kuin, mulla on tästä teille tarina. Mä voin sanoa, että se sormus se ei ota hevon vittuukaan. Ei niin, se lisää joillain. Se lisää jotakin, ne haluaa vaan kuksia. Niin, vanhemmat naiset varsinkin, ne tykkää sitten tosi paljon. Mulla on kokemusta, mä muistan silloin, kun mä en ollut vielä niin kuin avioliitossa, mä olin kihloissa, niin oli baaritiskillä, ja sitten siihen tulee yksi mimmi silleen, että tulee, mulla oli silloin erilainen, mulla oli sellainen armeijatyylinen letti, sellainen jenkkisiilimäinen letti, ja sitten mä oon siinä tiskillä, sitten se on silleen, että vitsi, mä tykkään tästä sun hapituksesta, tästä sun luukista, että sä oot oikeasti, niin kuin, että mä olin silleen, että no niin, mikä mun niin kuin luukissa on, se on tuollainen armeijatyylinen, että tota niin, haluaisi se lähteä mun mukaan. Mä sanoin, että en mä tiedä, että sä näytin, että mulla on sormus ja tälleen. Sitten se oli vaan siis, no mutta mitä tosta sormuksesta? Mä voisin kuulla, sulla olisi munkaan niin unohtumaton ilta. Sitten mä koppasin mun frendiin, mä kyynärpäällä. Mä sanoin, että tossa olisi sulla hyvä muija, vittu, että jos haluat pokaa. Sitten mä kerroin sille vähän pokausvinkkejä. Niin, se kaveri ei tietenkään ollut mikään hirveän komeen näköinen se mun frendi. Se ei ole mun... frendejä muutenkaan oikeastaan enää, niin ihan sama vittu, mitä mä siitä puhun. Niin se oli hyvä, kun mä sanoin sille kaverille, että tee tolle ja tälleen ja kokeile, että siinä on oikein kiimainen mimmi. Sitten se frendi menee puhuu sille, että se tulee vähempää. Vittu, ei se ollut musta kiinnostunut, että just se on vaan kiinnostunut. Mä olin vaan ok. Olisit Tuomo, sä reagoit väärin, sä haluat näyttää sitä sormusta. Se vasta, kun sä kehuit sitä sun armeijaluukkiin, niin olisit vaan ollut silleen, mä oon kyllä C-mies. Se olisi kuivunut siihen se sitten. Mutta siis toi on niinku toi sormushomma on kyllä semmoinen, mun faijakin kertoi mulle, että aikanaan kun se erosi, sitten sillä oli jäänyt vanha
kiilasormus. Sehän laittoi se aina, kun se lähti baariin, se laittoi sormea, kun se sai sille vittu ylimääräistä huomioon. Mui tuli ihan vitusti jubailemaan ja kaikkeen. Ja sitten on se baarissa sitten silleen, että niin, mä en kyllä enää ole suhteessa, mutta mä vaan jotenkin niin tykkään vaan siitä turvallisuuden tunteesta, ja tää muistuttaa mua, että mulla on kumppani, mutta nyt kun mä tapasin sut, niin ehkä mä otan tän nyt pois, voi vittu. Se oli sillä selvä se muija sitten. Mut sekin on niinku, toi sormushommakin, niin se on paha niinku, varsinkin, jos sä oot ollut niinku pitkään esimerkiksi niinku avioliitossa, ja sitten kun tulee ero, ja saatat sen sormuksen pois, niin kyllähän sulla on jäänyt sinne semmoiset pienet kivat hiertymät siitä sormuksesta, ja sitten kun sä menet vähän baari-iltaan viettää, jos siellä on vähän fiksumpi mimmi, niin se katsoo heti silleen sun sormeen, että niinku, et onkohan toi vielä liitossa vai onko toi eronnut, että mikäköhän vitun tapaus tää on. Niinku. No ei se nyt kauhean pitkään painaa, mutta siinä pysyy muutaman tunnin, siinä vähän hierot sitä vaan. Niin... Timo kertoo neuvoa. Eikö? Joo, no okei, okay, ehkä mä sano tähän mitään. Oi, oi. No, mitä sitten? Alusta ainakin havaittiin sitten se, että Alulla on homofobia selvästikin, kun hän ei voisi ikinä kuvitella sitä, että... Kyllä, mutta ei lesbo. Leskot on ihan fine. Mutta entäs sitten, jos siellä tulee joku ihan tietysti, koska me puhuttiin tässä siinä alussa. Te olette itsekin, tai oletan, että te olette kaikki olleet siinä tilanteessa, että te tapaatte teidän naiskumppanin isän, ja teidän täytyy tehdä se vaikutus ja tämä. Niin miten te meinaatte itse reagoida sitten siinä tilanteessa? Tai niin kuin, kun te olette nyt sillä vastapuolella tavallaan. Mä jos tämä on silleen sovittu etukäteen, että mä tiedän, että okei, nyt... tyttären poikaystävä tulee käymään. Mä luulen, että mä oon niin huumorimies, mä teen källit. Mä pistän tänne, tiedätkö, vittu, 10 mannea täydessä sotasuussa istuu tuohon sohvalle ja ota sen äijän tuossa ovella sisään ja sanoo, että hei, otapa ihan hetki kuule Madeleen tässä, että me jutellaan tässä miesten kesken. Otan sitä kaifariin niskasta. Mut tulee oikeasti, Alla, niin mulla tulee ihan tuosta sun jutusta, mitä sä kerrot, niin mulla tulee yksi tositapahtumien perustuva leffa mieleen, missä 50 Centti teki sen pankkilakavereitten kanssa sen sama, ton ihan tismalle tyyliin, saman se oli autotallillinen podari. Mä luulen, että tosiaan mä ottaisin se sinne keskelle ja sitten siinä tuttaa jokainen sanoa, että hei, mä oon Madeleinen se ja se. Et tiedätkö, että jos sä et kohtele sitä oikein, niin sitten otetaan se taisurepertuaari esille. Et tiedätkö, että täältä on sitten löytyy, millä sua tökitään. Ei, kun tai mun mielestä... Kaveri ulos ja... Tiedätkö, toi on ehkä vähän pelottelua, mutta mun niin mielestä... On, preppu... on, ei, kun mun mielestä... Se on pelottelua. Ei, kun Alla, mulla on parempi idea. Miksi sä mennyt preppaa sitä? Eli sä otat sen sinne sivuun, sä viet sun autotallisen pojan, ja sit sä oot sille, sanotaan, että sen nimi on Janne. Niin sä sanot sille Jannelle, että okei, Janne, nyt sun täytyy näyttää, että mitä vittua sä teet, koska sun pitää suojella mun tytärtä. Sä viet mun tyttären treffeille, ja jos mun näköinen tyyppi tulee vastaan, koskettelee mun tytärtä, niin mitä vittua sä teet? Nyt näytä. Ja sit tiedät, sä niinku, pistät sä niinku 16-vuotiaan pojan, nyt ne käy kimppuun ja näytä, mitä sä teet. Niinku, todista itse, pystytä pitää huolta mun tyttärestä, nyt näytä. Tiedätkö, niin toi menee? Toi menee oikeuteen. Toi menee siihen, että mä annan, että näytä nyt sit mulle, mä tönttäisin sitä rinnuksista, ja sit se yrittää lyödä, ja sit leivon sitä naamaa, ja sit anteeksi, mä en tiedä, miksi mä tein noin. Sitten on naurua pitämässä, kun tätä hommaa puitaan oikeudessa. Ei, kun mä yritin vähän koutsata vaan sitä. Mä yritin vähän preppaa sitä. Tuo nyrkkelytreenit. Joo, kyllä. Mä luulen, että tollainen niin kuin pelottelutekniikka, niin se osuu ihan. Vähän niin kuin just tuolla niin kuin pränkkääminen käytännössä tekee kunnon tuommoisen... Niin kuin... källin tuollaisen niin kuin huijauksen kirjaimellisesti toiselle, että se on ihan vittu paskat housussa. Niin mutta jos, joku... mut jos mennään ihan for real, mennään siellä tilanteeseen, niin. Että siellä tulee se ensimmäinen poikaystävä, eikä nyt ei tehdä källeekältä mitään. Niin itsestäni, mä en tiedä, mä kysyn teiltä, mutta itsestäni mä luulen, että kyllä mä sen kanssa juttelen. Ja kyllä mä haluan tehdä sillä tavalla selväksi, että... sä oot tekemisissä mun tyttären kanssa. Mun tytär on mulle tosi tärkeä. Kohtele sitä.
sen kaiken, minkä sä teet hänelle, se on, kun sä tekisit mulle. Että jos sä teet jotain pahaa, mä tuun kuristaa sut hengiltä. Mä katson sua silmiin, kun sä kuolet. Mm. Mä luulen, että mä olisin oikeasti niin kuin tosi radikaali. Kyllä siis, kyllä mäkin tiedän sen, että kyllä mä juttelisin. Mulla itsellään kaikista niin kuin paras se, että mulla on oikeasti hyvä ihmistuntemus. Mä näen aika niin kuin nopeasti ihmisten läpi, ja joskus jotkut ihmiset jopa vähän niin kuin säikähtää sitä, jos mä löydän totuuksia niistä ihmisistä, mitä ne on oikeasti, mitä ne yrittää selittää mulle. Niin kyllä mä niin kuin kävisin varmaan semmoisen keskustelun, niin kuin normaalin keskustelun, ja jos mä näkisin oikeasti siinä jotain tosi hämärää sun muuta, niin mä sanoisin varmaan niin kuin suoraan, että mieti tarkkaan niin kuin sitten, että kun oot mun tyttären kanssa, että tee mitään. Mut ajattele, teistä kukaan ei pysty suojelemaan sydänsurulta. Kukaan? Ei, niin, kukaan meistä ei pysty suojelemaan sydänsurulta. Se on sellainen juttu, mikä elämä opettaa. Joo, mutta kun se tulee sun kohdalle, se tulee sun kohdalle, se tyttö tulee itkeä sun kainaloon ja sanoo, että se poikakaveri, mä näin, kun se suuteli toista, mun kaveri. Se petti mua. Mä rakastin sitä. Ja sä kuulet, kun se sydän menee paskaksi. Voitko sanoa, että et ota sitä puhelin? Mikä vittu sen? Joo, me kotiin, me tuonne huoneeseen vaan. Mikä vittu sen puhelin? Soitat sille. Sä olet kuollut. Moi. Ei, en mä tiedä. Kyllä mä katson, jos se rahaa jonkun nipan sieltä. Mutta ei sitä tiedä. Se voi olla, se rakastuu, ihastuu ja se voi olla ihan unelmien prinssi, mutta sitten se antaa sille sydänsurun, koska niinhän siinä niin, käy. Mut mäkin olen nyt tehnyt ja te olette kanssa niin, tehnyt. Niin, me ollaan kaikki varmaan oltu ihan niitä samoja paskoja juttuja. Joo, kyllä. Mutta kun se tulee omalle kohdalle. Et sä siltä pysty niinku... Vittu, se on vaan... Tämä on paha. Kas vetää kierroa jo niinku... Mutta hei, mutta siis... Elämä on tunteita, iloja, suruja, positiivisia, negatiivisia, rakkautta ja sydänsuru. Mun mielestä kyllä se vaan kuuluu. Tai siis kuulostaako tämä hölmöt sanoa, että sydänsurut kuuluu. Että okei, on ehkä joitain vitun onnekkaita ihmisiä, jotka ei ole ikinä saanut sitä. Ne ei ole ikinä joutunut eroamaan tai käynyt mitään dramaattista eroa. Ja ne ei ole vittu ikinä itkenyt asiaa. Mä voin sanoa, että siis... Siis kyllä mä sanon, mun viime ero tapahtui, niin kyllä mä vittu itkin päiviä ja viikkoja, tiedätkö? Kuin vanha sä olit ennen kuin se tuli? Ai se ero. Ennen kuin se ensimmäinen, tiedätkö se ensimmäinen ero siitä kumppanista, että se tuntui, että skrits sun sydän. Meinaat sä ensimmäinen sydänsuru? Ensimmäinen sydänsuru, siis sellainen oikea sydänsuru, ei teinirakkautta, vaan siis oikeasti sellainen sydänsuru, että saat paskana. Silloinhan se oli melkein kaikista pahin kyllä. Niin oli mun mielestä, siis se oli lyhyt kestoisempaa. En mä tiedä, onko se sen pahempaa ollut vanhempaan, että kyllä silloin oli ihan yhtä rikkiä ehkä. Kun... Niin, siis kun se oli eka kertaa sä tunsit, sä olit silleen, mitä tää tuntuu, niin kyllä mä mun mielestä ne oli jopa dramaattisempi, että kyllä se... Nopeasti sitten pääsi yli, tiedätkö? Mutta olisi nyt niin kuin ensirakkaudesta vai mistä? Niin, semmoisesti, että sitä teini-jutuista. No ei, siis sellainen, niin kuin, mutta jos on niin kuin, no en mä tiedä siis. Mullahan ei ole sellaisia niin kuin seurustelukumppaneita ollut montaa. Ja kun mä erosin tuosta edellisestä 12-vuotisesta suhteesta, niin mun sydän on vielä rikki. Siis kyllä mä uskon, niin kuin, vaikka oikeasti eroja käy kuinka läpi, niin kyllä niistä jää joka erosta, koska... pitkissä parisuhteissa, vaikka siellä olisi paljon sitä paskaa, niin onhan siellä jotain hyvääkin oltava, että sä oot ollut sen ihmisen kanssa yhdessä, vaikka sua kuinka paljon vituttaisi se ihminen, ja sä ajattelisit, että vittu toi oli ihan perseen reikä, miten mä voin rakastua tuohon, niin kuin mä oon itselleen käynyt näitä kysymyksiä niin kuin itteni kanssa läpi. Anteeksi, mutta tuolla on keskeytys. Sä sanoit just tuolta, mitä mä hain tästä takaa, kun mä kysyin, että eikö se kuulu elämään, se sydänsuru, niin sä just äsken sanoit sen, että mitä mä oikein ajattelin, ja se alkaa luomaan sun tietynlaista kilpeä ja muokkaamaan sua. Mm-hmm. Sulla tuli reikä sydämessä, paikkasit se jollain, nyt siinä on jotain arpikurista tai jotain, mutta se on suoja este seuraavilta ihmisiltä, että sä blokkaat tietynlaisia iskuja, että okei, tuossa on samoja piirteitä kuin siinä edellisessä suhteessa, että mä en mene tohon. Niin sehän tietysti muokkaa sua ihmisenä. Tätä mä vähän niin kuin ajan takaa, että eikö se tavallaan kuulu
ne sydänsurut kyllä myöskin. Ja siis sydänsuruthan opettaa ja kasvattaa. Niin kun sähän kasvat niiden myötä ihmisenä, ja sit sä opit myös sit, kun sä meet taas uuteen suhteeseen, ja sä huomaat siinä ihmisessä, ei vittu, red flagi, tossa alkaa olla noita samoja satana piirre, ei tähän. Niin sä osaat niinku jo, sä tiedät jo edellisistä suhteista. Sitten sä alat miettiä silleen, että kun siinä huomaat jotain samoja piirteitä, että ei vittu, jouduinko mä jos mä oon edellisessä suhteessa vaikka joutunut tietysti ihmisestä korjaamaan tiettyjä piirteitä, niin jouduinko mä nyt tästä lähteä tekemään sitä samaa vittu paikkausjärjestelmää, ja sitten kohtaa kaatuu tämä suhde, että tulee joku juttu. Niin kyllä ne noin sydänsurut ja tollaset, niin kyllä ne niinku, opettaa aika hyvin. Niin, no sit opettaa, tavallaan se pitää ajatella lapselle sitten, kun se tulee omalle lapselle ne sydänsurut, mitkä niin, säkin oot pitkän jo kokenut, kyllä, niin sitten kun se tulee, sä katsot siitä, että se silleen vähän niin kuin alaspäin, että voi vittu, tossa se nyt on ja joku sitä satutti. Mutta mä oon silleen niin kuin tukena voi olla ja koittaa antaa sitten niin kuin omaa vähän näkemystä ja vinkkiä, mutta en mä tiedä, ei siinä niin kuin... Ei siinä oikein muu auta. Ei siinä muu auta, että en mä ehkä lähde sen äijän ovelle. Kyllä mä lähden. Mä oon siellä ihan saletisti. Ja jos sieltä vastaa faija, niin sen parempi. Mä otan sitä rivelistä kiinni, pistä se hankeen ja huuna sille naamapunaisena siinä naama edessä. Tiedätkö, mitä sun poikas teki? Mutta me ollaan oltu, tai no käsi ylös, jos sun oot ollut itsekin semmoinen vitun nahjus, että sä oot aiheuttanut ehkä sydänsurun. Niin miten sä itse reagoisit tässä tilanteessa siitä, jos sieltä tulisikin sen tyttären tai sen sun ex-kumppanin faija tulisi seuraavaksi sanoa, että tiedätkö mitä sä haluat mun tyttärelle? No, miten sä itse reagoisit, jos olisikin if the table's turn, jos olisikin sieltä toisen puolelle? Niin, mutta... Koska mä voin sanoa tähän ylpeydellä, niin kun mä sanon, että... No siis, mitä täältä tulee? No, en mä tiedä, tälleen mä toimin, että niin kuin mä sanoin, mä hoidin sen edellisen avioliiton sille, tiedätkö, että mä pyysin kättä hänen isältä, tiedätkö, ja menin sen protokolla mukaan. Mä tein sen saman protokolla myöskin, kun avioliitto meni poikki. Okei, okay, aika komea. Sitten sanoin, että tässä nyt ollaan, että mä kysyn sut lupaa, ja sitten musta tulikin tällainen vitun nahjus, ja nyt mä lemppaan sun tyttären, ja sen mä sanoin vaan, että, niin kuin, että ihan vaan mies miehelle, että mä ymmärrän, jos sua vituttaa, ja jos haluat lyödä mua, niin nyt sä voit sen tehdä. Niin kuin, että... siis, vittu, toi on kyllä täytyy antaa respektiä. Ei ole montaa. Ei, toi on kyllä vitun kova. Respekt. Ei lyönyt, sanotaan näin. Mutta ehkä se voi ollakin toikin, että tiedätkö, että jos kundi tulee tuollaisessa tilanteessa, siitä tulisi vaikka niin kuin mun luokse, niin kyllä mä ottaisin tuon sellaisena, että vitsi. Tosi kova juttu. Hyvä, kun tulit saada. Ei, mutta en mä tiedä, se oli. En mä sitten, onko sitten itsekyyttään, että mä ehkä omaa häpeä koitin siinä niin kuin sitten niin kuin sovitella tai jotain, mutta silleen mä ajattelin, että hei, jos mä miesten kesken sovitaan jotain, niin sitten tiedätkö, se on osoitus siitä, että sä omistat pallit. Erittäin pienet ja toimimattomat ja unessa olevat. Mä tarkoitan ehkä sellaiset henkiset kohonesit. Joo. Niin. Mutta miten te itse reagoisitte noissa tilanteissa, että jos, koska te nyt olette varmaan jokainen jonkun muijan lempannut joskus tavalla tai toisella syystä tai toisesta, niin miten te itse reagoisitte tuossa tilanteessa, koska jos te tiedätte, mitä te teette, suojelette omaa tytärtänne, mutta entäs sitten? Kun jonkun eksän faija tulisi tuosta ovesta sisään, kun mä oon ollut vaikka 15-vuotias, ja jonkun eksän faija sitten tulisi, että huutaa, no tulisi meidän oven taakse, ja hakkas ove ja faija hakkas ove. Tai oletetaan vähän pehmeämpi versio. Mutsi hakkas ove. Se sanoisi, mitä vittua sä äijä huudat täällä. Ja sit se olisi sen jälkeen, faija tulee pip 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 pip. Ei se ukko pääse sinne ovelta sisälle asti. Mä olen pahoillani. No mitäs Tuoma? En mä tiedä. Mä oikein... Meni vähän jumiin tuossa noin, kun otit tuon kysymyksen. En osaa tuohon oikein vastata mitään. Henkka. Eli siis kysymys oli, että kun minä olin nuoria silloin jonkun... Niin, sanotaan näin. Käännetään se tälleen, peilikuva. Joku saduttaa sun tytärtä 10 vuoden päästä. Joo. Ja sit saat sille vittu. Ja sä meet sit ja sä törmäät ja meet sit huuta sille nahjukselle jotain.
jos tämä sama tapahtuisi toisinpäin ja saisit sen kengissä, koska tavallaan toisella joskus on kuitenkin jotain tällaista tehnyt, satuttanut jotain ihmistä, niin miten sä reagoisit siinä, että jos joku, vaikka sua isompi ihminen, sitten vaikka tulisikin siihen, että sä oot nyt mun tytär tässä nyt mennyt. Totta kai mä olisin varmaan paska housussa, jos mä olisin joku 14-vuotias räkänokka, joka nyt olisi säätänyt, ja sitten sieltä tulee iso karpaasi mulle huutaa pää punaisen, niin kai siinä olisi niin kuin nöyrää poikaa. Tai sitten riippuu, enhän mä tiedä, millainen suhde siinä olisi ollut sen tytön kanssa. Saattaa mä selittää, että no tää oli ihan perseestä tää sun tyttäresi. Riippuu tilanteesta, että olisiko siinä oikeasti ollut itse ihan täys sika ja niin kuin ansainnut sen vihat niskoille, vai olisiko se ollut nyt jotain muuta, että ei mulla ole sellaista suoraa vastausta tuohon, kai siinä luovittaisi niin kuin tilanteen mukaan. Itse on silleen vaikea tuohon jotenkin niin kuin miettiä tuota tilannetta, kun ei, niin kuin, ei ole oikeastaan ollut siis semmoisia. Ainut jos suhteessa mä oon saanut niin kuin, ehkä pari otteeseen niin kuin huudot, joten silloin kun oli avioliitossa, niin sen hetkisen kumppanin isällä. Et se oli kyllä semmoinen, että se kyllä sanoi sit niinku suoraa asiat, mutta joskus oli ne tilanteet, että oli niin vittumaisia, että sille ei ollut sit munia sanoa asioita niinku oikeasti selvinpäin. Että se uskalsi sanoa ne asiat niinku kännistyyli, ja yhden kerranhan mä otin sit silleen, että mä olin itse ottanut vaan muutamat, mä en tyyli ollut missään kännissä, vaan hän oli humalassa. Ja mä sit sanoin silleen, että mä vituttaa nämä tilanteet monesti, kun me keskustellaan jostain asioista. Että olisi kiva niin kuin oikeasti pystyä keskustella asioista niin kuin selvinpäin. Että niin kuin, että pitää aina niin kuin ilmaista asiat niin kuin kännissä. Ja mä niin kuin tykkään susta ihmisenä, ja mulla ei ole niin kuin sua mitään vastaa. Ja mä arvostan sun mielipiteitä ja sun arvoa ja tälleen näin. Mutta niin kuin olisi siistiä, että voisi keskustella asioista kuin asiasta niin kuin oikeasti kuin mies miehelle. Että mä oon yleensä ollut, niin kuin, mä oon totta kai, mitä on ollut säätöjä, mitä on ollut parisuhteita, niin mä oon ollut sellainen gentleman. Mutta sitten jos mä oon esimerkiksi jättänyt ihmisen tai on tullut ero tai jotain, niin sit mä oon ollut kyllä ihan paska jätkä vittu. Mä oon ihan perseestä. Mä oon se oikeasti se heartbreaker ja se ihan kusipää vittu. Ja mä oon kaiken pahan alku ja juuri. No niinhän se aina meneekin. Niin, kyllä. Mutta onko käynyt, mun on pakko kysyä teiltä, onko teillä käynyt semmoisia tilanteita sitten, että kun teillä on tullut jonkun ihmisen kanssa ero, tai useamman ihmisen kanssa, ja te olette ekaksi ollut sitten niille ihmisille tyyliin, ne on ajatellut silleen, että vittu, että toi oli kyllä niin paska tyyppi, ja sitten ei ole mennytkään hirveän kauaa, kun ja on alettu soittelemaan perää, tai on alettu alkanut kiinnostaa, että mitä sulle kuuluu, ja tälleen, niin onko tällaisia roikkujia ollut hirveästi teidän elämässä? Ei ikinä. Musta tuntuu, että mulla on niitä roikkujia ollut vähän liikaakin. Et niinku, joillekin joutunut laittaa ihan kunnon estot päälle saatana, ettei saa yhteyttä. Ei ole kyllä itsellä, ei ole mitään pahaa. Ehkä ei saattanut jotain mustasukkaisuusjuttuja olla. Ai mä huomasin, että sulla on auto taas parkkeerattu tohon. Mä muistan jotain semmoisia, että mä joudun parkkeera mun autoa vähän niin kuin... Tiedätkö, jos oli pieni kaupunki, tiedätkö, sit jos sattumoisin saatu vaikka naapuriin tai johonkin, niin tiedätkö, sit huomasi vaan, tai sä oot tuon niinku, semmosia vaan, mutta ei ikinä. Niinku. Joo, ei mullakaan. Ja ehkä vähän, jos se ero on ollut just ihan niinku tuore, niin siinä sitten sellainen siirtymäaika, kun oikeasti jokaisella tasolla niinku luovitaan erilleen, niin sellainen pieni, vähän aikaa ollut jotain niin kuin jälkeenpäin vielä, mutta ei, niin kuin, ei mitään sellaista, että olisi tarvinnut niin oikeasta ongelmaksi asti tullut se homma. Niin. Joo. Palataan yksi nopea juttu, mikä minulla tuossa listassa kysymyksen tuohon isyyteen vielä. Niin mitä, löytyykö teillä jotain sellaisia arvoja tai asioita, joita te lopetitte tai ette tehnyt enää, kun te tulitte isäksi? Niin kuin, Allan sanoi, että nyt ei enää kannata enää tuolla esimerkiksi. Niin kuin, mä meinaan vaikka, että lopettaa vaikka alkoholin käytön tai jotain muuta hölmöilyä, mitä ei niin kuin, välttämättä ehkä. Että, vähän niin kuin tulee, että pitää olla aikuinen nyt, tiedätkö? No ei oikeastaan. Mä oon löytänyt
musta tuntuu, että mä olen löytänyt itsestäni niin kuin sen sisäisen teinin vasta niin kuin nyt kirjaimellisesti. Ja sen nuoren tuo mun kirjaimellisesti. Ei kyllä, ei ole ollut mitään sellaisia, niin kuin, että mikä olisi niin, kuin niin huono tapa, että sen niin kuin lopettaisi, että nyt mä aikuistun tästä ja muuta. Että kyllä se niin kuin sama keskenkasvunen taas löytyy vieläkin, mutta on se niin kuin, monessa asiassa on kyllä muuttanut omaa suhtautumista ja silleen, kasvanut monella muulla jutulla, mutta ei ole niin kuin, tarvinnut kyllä ehkä mitään jättää silleen itsestään pois. Se on aika perseistä, että pitäisi jättää itsestään pois jotain. Niin kuin, niin, joo, mutta mä meinasin, kyllä se niin kuin, vaikka kiroilu tai jotain, tiedätkö, semmoista. Niin, no ei, niin kyllä, yrittää olla muuta tekemättä lapsen kuran, koska joo, se ei ole kiva, että se skidi alkaa oikeasti sanoa kaiken maailman kirosanoja, koska niitä on pari kertaa kuullut, kun sen skidin suusta on tullut, niin se on silleen, että 3-vuotias, kun alkaa kiroilemaan. Se ei kyllä ole mitään ihan kaunis kuunneltavaa. Ja se voi myös ehkä, jos olisi lapselle, lasten leikkikentällä ja sitten se 3-vuotias kiroili. Niin päiväkodissa niin, ja päiväkoti niin on sellainen, että kun ne kuulee kumminkin niitä kirosanoja ja kaiken maailman juttuja, kyllä ne päiväkodissa aika paljon tänä päivänä oppii niitä typeriäkin juttuja, jos ne ei niitä missään kotona kuule. Mites Allan? Niin, mä menin hiljaisesti, mä rupesin oikein miettimään sitten, että niin kuin sitä hetkeä, kun tulin isäksi. Niin. Olit sä vielä silloin niin kuin romanivarttisi pukeutunut, niin tätä mietin, että... Ei, se loppui toiseen asiaan. Mä olin joku 29-30, kun se asia loppui. Joo. Kyllä mä ehkä se sitten niin kuin lopetin sellaisen tiettyjen tyhmien asioiden tekemisen. Ja viitaten nyt niin kuin tämä menee julkisuuteen. Ehkä niin kuin jonkunlaista tyhmiä rikoksia. Joo. Niin, tuossa on ihan hyvä esimerkki, että ehkä tiedät se kynnys, sit, että jos tietää, että okei, sun tehtävä on olla nyt isänä jollekin sun omalle jälkikasvulle, niin riski tai ehkä se menetys, jos vaikka joutuu vankilaan, niin on niin, ehkä se suurempi. Niin kuin, se, kyllä. Vaikka ei niitä tekisi, mutta kun sä oot siinä ajatusmallissa, että okei, onko toi vörtti, mitkä ne riskit on, niin vankila näin. Ja sitten se vankila on aika paljon suurempi menetys sitten, koska se on sitten lapselta pois kanssa. Ja... Juuri noin, mutta en mä nyt sano, että mä mikään niinku rikollinen olen. Ei, mutta nämä vähän ajoin takaa. Tiettyihin asioihin muuttui niin silloin. Niin. Arvomaailmat vähän niin kuin muut. Joo. Joo, tietysti toi niin kuin sama itselle, että mikä iso rikollinen on, niin ei ollut sille tarvetta sellaista asiaa muuttaa, eikä ollut niin kuin päihdeongelmaa, että se olisi pitänyt niin kuin katkaista sen lapsen myötä, tai ei ollut mitään tällaista, mutta en mä nyt tiedä. Ehkä niin kuin niinkin yksinkertainen juttu, että kun ajat autolla ja muksu on kyyvissä, Et kaivasit puhelin silloin käteen ja tiedätkö, räppäsi jotain, vaikka saattaisit sen joskus niin kuin muuten tehdäkin. Et ainakaan silloin, kun se muksu on siinä kyyvissä. Niin kuin näin pieniä juttuja nyt saattaa tietysti olla. Tällaisen mä oon kuullut, mä en muista, olisiko ollut Sami Jaukkuri vai kuka joskus kukaan jutteli, mutta saadaan, kun ajo vaimo ja tuoretta lasta kotiin sairaalasta himaa, niin sanoin, että se oli kuumottavin niin kuin automatka ikinä, että ei ole ikinä niin kuin pelännyt ajanut niin hitaasti autolla, että jotenkin niin kuin ajotaito niin kuin meni ihan yliturvalliseksi niin kuin siinä tilanteessa. Tämmöisiä mä oon kuullut. Mä voin sanoa, että kuumottavia ajomatkaa ehkä tietyllä tavalla ollut. Mua ei ole silleen ikinä kiinnostunut, että on ollut kyydissä, missä on ollut tyyppi päihteiden alla ja on ollut kännissä ja kaikkea. Mutta se, että sä oot niin sun tyttären äidin kanssa, joka on melkein loppumetreillä raskaana, ja autoajaa sun ystävä, josta sä saat tietää vasta jälkeenpäin, että tyyppi on ollut opiaattien alaisena ja kaiken maailman vittu kipulääkkeet, että nuppi on ollut ihan aivan sekaisin, kun se on ajanut sitä autoa, ja olisi tapahtunutkin joku kolaritilanne ja tälleen, niin se on ehkä ollut semmoinen, mikä on raivostuttanut mun aivan vitusti. Joo, mä luulen, että silloin kun mä tulin isäksi, niin, niin kuin arvomaailma muuttui sillä tavalla, että mä,
osasin katsoa vähän kauemmaksi tulevaisuuteen kuin vaan tuohon nenä. Että tarkoitan siis sillä tavalla, että lapset on ollut ärsytettynä, löi hyvin nopeasti, kun taas sitten isä Allu ei lyö ikinä. Niin. Joo. Niitä tämä vähän ajoin takaa tuolla kysymyksellä, just, että jos vaihtui jotain normeja omassa arjessaan tai asioita, joita vähän niin kuin sai suurempia riskejä tai riskiarvoa siitä sitten. No siis aikaahan menee tietenkin niin kuin omaa aikaa, mikä muuten olisi, että sä voisit lähteä tekemään ihan mitä huvittaa. Mm. Niin siinä päivänä sitten, kun muksu on sulla, niin sit on lasenkaan, että sitten ne sun harrastukset, ne on toissijaisia juttuja ja niin kuin kaikki ne omat jutut on auttamatta toissijaisia juttuja. Se on totta. Se niin kuin penska kiilaa vaan kaiken eelle ja siinä sitten ehkä on, no nykyään siihen on aika hyvin sopeutunut, mutta kyllä siinä oli aluksi vähän niin kuin opettelemista, että ei tässä nyt itse mennäkään ihan milloin vaan minne vaan. Kaikkein totta. No. Kyllä mulla itsellä tulee tietyissä tilanteissa, jos tulee jotain hölmöiltyä tai meinaa hölmöillä tai tälleen näin, niin kyllä siinä kohti tulee vähän silleen niin, että hei, et, vittu sä oot faija ja kaikkea. Kyllä siinä tulee niin kuin oikeasti se, että alkaa järjellä ajattele. Kyllä noin sovihommissakin on ollut silleen niin kuin ollut tilanteita. Niin on miettinyt silleen, että tuossa tuleekin vittu puukotettu kohteeksi tai jotain muuta vittua, että käykin sellainen tilanne, niin onko tämä oikeasti tämä duuni vittu sen arvosta? Että oikeasti, mulla on lapsi, mä menettäisin henkeni vittu tässä hommassa, että onko tämä oikeasti sen arvosta, kun mä voisin tehdä jotain muutakin? Niin kuin. Että kyllä sitä ajattelee tietyissä tilanteissa niin kuin sitä omaa niin kuin isyyttään, että kyllä se tulee välillä voimakkaasti sieltä esille. Odotan tähän loppuun vielä sillä, että nyt jos siellä linjoilla joku kuuntelee ja sanotaan vaikka, että joku jostain on tulossa jo isä tai on harkitsemassa lapsen tekoa kumppaninsa kanssa, niin mitä te legendaarisesti sanoisitte tähän loppuun? Vinkkejä, ohjeita? Sanoisin kuule, että mieti kenen kanssa teet. Toi on kyllä niin totta. Se on hyvä ja se, että just tähän niin kuin samaan liittyy se, että kyllä teidän pitää ainakin ensin mielellään olla sen mimminkaan oikeasta onnellisia ennen kuin hankitte sit lasta. Et älkää oottako, että se niin kuin muksu muuttaisi mitään. Hoitakaa, niin kuin, se on parempi saada se muksu niin kuin valmiiksi turvalliseen ja varmaan kotiin, missä on oikeasti on jo vanhemmilla keskenään hyvä olla, kuin sellaiseen, missä ei ole, niin se ei kyllä sitä tilannetta siitä paranna. Niin ja vaikka olisi kaikki olisikin ok, vaikka talous olisi ok, jos kaikki tarvittavat, kaikki niin kuin valmiina ja tälleen näin, mutta sitten se kysymys kannattaa kysyä, että oletko oikeasti valmis vielä lisäksi? Ja haluatko sä oikeasti sitä? Niin, että haluatko sä oikeasti sitä? Jos sä et halua, niin se tulee kyllä aika rytinään se todellisuus sieltä. Vittu, millaista hommaa tämä nyt onkin sitten. Ja varsinkin, jos sen kysymyksen teet peilin edessä, niin se kyllä aika nopeasti se sun oma ilme kertoo, että oot sä valmis siihen. Niin, mutta eihän sit ei todellakaan tiedä ihan, että sä mietit, että no joo, sieltä tulee muksu ja se nyt hoituu tossa sivussa. Sit saattaa olla vähän sellainen ruusunen kuva, että sä luulet, että sä haluut, mutta sit kun se oikeasti tulee ja se kaikki vastuu ja paljon se vie sun aikaa ja yöunia ja vaivaa, niin sit sieltä tuleekin se todellisuus iskee päin näköä, että vittu, en mä tällaista halunnutkaan. Mä halusin sen muksun, mutta en tätä todellisuutta, mikä sen mukaan tulee. Niin, ja yksi, mikä pitää sanoa, kaikilla ei ole sama se, että jotkut saattaa kertoa, voi vittu, kun se vauva-aika oli niin ihanaa, että meillä oli niin ihana ja niin helposti nukkuva lapsi. Mutta se ei kaikilla ole sama. Se saattaa olla just, että just sillä, joka tulee tällä hetkellä isäksi, niin se saattaakin olla se lapsi just sellainen, että se itkee, herättää joka minuutti, tunti ja tälleen näin, että sä menetät ne yöunet. Niin kyllä sitä kannattaa niinku miettiä niinku tarkkaan, että varsinkin siinä kohti, kun lähtee suunnittelemaan sitä skidin tekoa. Niinku. Niin, että se aika ei välttämättä ole ihan. Eikä mä sano tuohon vielä se, että et mun kaveri täällä prassessa niin sai just lapsen, niin se ei syntynyt terveenä se lapsi. Ja se on nyt toista kuukautta sairaalassa ja aivoleikkauksia tasolla tehdään, sydänleikkauksia, niin
voi vittu, mä voin sanoa, että varmaan menettää pikkusen elinvuosia siitä stressin määrästä. Sitten siinä on myöskin se, että onko ehkä elämä niin vakaalla pohjalla, että jos tapahtuukin jotain näin kauheata, että kestääkö se, että se ei voi olla, no kyllä se tuossa just menee, että ei se varmaan kauhean paha, no entäs jos sieltä tuleekin sitten ihan pommiyksilö, että taittuuko se elämä ja kestääkö se suhde ja talous ja kaikki niin noin. Niin ja sitten pahin on tollainen, että tuommoinen tilanne, jos tulee, että se näkyy, niin kuin, että se lapsi olisi terve, ja sitten kun se onkin syntynyt ja sitten sillä ilmeneekin jotain tuommoisia, niin että se on niin kuin varmaan pahin, mikä niin kuin ihmiselle voi tulla, että se tulee ihan vittu puskista niin kuin. Joo. Näillä siis on tosi hyvä tilanne, niin kuin ne oli niin supervalmistautunut, 40 pariskunta niin kuin, ja kaikki on talous ja tukiverkosto ja kaikki on, et, ei nyt siellä, että hyvä, että se tapahtui niille, mutta meinaa vaan, että kun kattonut vierestä, niin se on ollut aika raskasta, niillä se on ihan sekaisin ja siellä oli niin hyvä tilanne kuitenkin tuossa, että jos ei olisikaan samanlaista tukiverkostoa ja taloudellista tilannetta ja aikaa ja näin, niin se voi olla aika kauhea meininki siinä vaiheessa. Ja sitten on vielä just toi, mitä Tuomo sanoi, että kun se eka vuosi, että on rehellinen itsellesi, että se ei tarvi, vaikka tuolla maalataan sitten ruusut kuvaa, että ihanaa pumpulin punaista vauva-aikaa ja kaikki on niin vittu täydellistä ja ihanaa, mutta kun se totuus voi olla, että se eka vuosi on ihan helvet. Että niin. Se on ihan perse, että sä et löyä siitä niinku, mulla oli sama, mun sulla oli joku koliikki tai muu paska, että se ei ekaan vuoteen nukkunut ikinä yhtään, huuti joka päivä, sitten kaikki on väsynyt, että itse on väsynyt, äiti on väsynyt, sitten me tapellaan jo keskenään, kun kumpikin on niin vitun väsynyt ja tuntuu, että kaikki on, niinku, kaikki on ihan perseistä, tässä ei niinku, otti vaakakupit, että täällä on hyvät asiat ja täällä on huono, niin täällä hyvissä ei ollut mitään, sieltä niinku viimeiset lähti pois ja kaikki on ihan perseistä. Mä en tiedä tosiaan, Henkka, sä olet keskeltä, mutta mä en tiedä tosiaan, että miten sulla niin kuin, sun parisuhteessa, mutta siinä kohti, kun teilläkin on käynyt niitä riitatilanteita just siinä, kun ei ole saanut nukuttua ja tälleen näin, niin en tiedä, kävikö sullakin itselläsi ja varmaan on käynyt sen hetkisen kumppanilla just se, että te olette molemmat olleet silleen, että vittu, että tällaistaks tää on vittu, että mulla on just semmoinen fiilis, että mä oon niin vitun paska vanhempi kuin voi olla. Ja sitten se toinenkin vielä, jos varsinkin, että jos se isä just käy töissä ja se äiti on yksin siellä himassa, niin se on koko aika, tiedätkö, silleen siellä himassa, että vittu, heitäks mä oikeasti kohta tuossa kidin tuosta parvekkeelta, vaikka ei oikeasti sellaista teekään, mutta niinku, kun on niinku niin loppuun palanut, että on sama aikaa just se, että niinku, et, et vittu, mä en kestä, tätäks mun elämä on oikeasti. Niinku. No just niin. Se, että miettii sen, että kun se on niin persä, että miettii, että okei, sä sait muksun, tämän pitäisi olla ihanaa. Kaikkien muiden mielestä se on, ja itse mietit, että sä oot tehnyt elämässä pahimman virheen ja pilannut sun elämän. Tätä paskaaks tää nyt on? Niin kyllä siinä on aika pahat fiilikset silloin. Mut kaikille, jotka siellä nyt eka lasta odottaa tai tilanne on just tää, niin voimia. Eikö se ehkä, Heikka, sano, että kun se lapsi on viisi, niin sitten se on ne ekat viisi vuotta. Oliko 4 vuotta, niin kyllä se siitä alkaa. No ei, kyllä se alkaa helpottaa, mutta se voi olla aluksi aivan perseestä, että hyväksykää tunteenne, että voi olla paskaa. Kyllä se kohta oppii kävelee. Mun pitää mennä antaa tytölle iltahalli. Joo, mä laitan ippuun vaan tästä. Hei, kiitoksia äijät. Meillä on Tuomon kanssa ainakin torstaina, saatte liittyä mukaan taas, jos haluatte. Meillä on torstain 8, mutta ollaan koodeissa. Kiitokset teille, ja laitetaan tästä lähetys kiinni. All right, moro. Mikä on HC-valmennus ja kenelle se sopii? Hardcore-valmennus ei todellakaan sovi kaikille, vaan se sopii niille ihmisille ja niille yksilöille, jotka ovat valmiita priorisoimaan kehonrakennuksen tai kehon muokkauksen erittäin tärkeäksi osaksi omaa elämää, ja he ovat valmiita uhraamaan paljon aikaa ja energiaa tähän projektiin. HC-valmennuksen tulevat henkilöt allekirjoittavat urheilijasopimuksen, joka tarkoittaa sitä, että hän ei enää ole minun asiakas, vaan minun urheilija ja minä olen hänen valmentajansa. Tämä tarkoittaa sitä, että minun tehtävä valmentajana on ottaa kaikki mahdollinen potentiaali urheilijasta irti ja maksimoida tulokset. HC-valmennuksessa minä vien sinut tavoitteeseesi asti niin kauan, kun sinä itse oikeasti haluat sitä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että urheilijana sinun täytyy suorittaa aamukardiot sekä mahdollisesti skipata kissanristiäiset, juhannuspippalut, pullamunkit, sun muut
ohjelmaan kuulumattomat asiat, koska tehtävänä HC-valmennuksessa on maksimoida sinun fysiikan kehitys. Ja kun minä valmentajana käsken urheilijaa hyppäämään kaivoon, urheilijan vastaus on kyllä sir, haluatko että hyppään jalat vai pää edellä? HC-valmennuksessa minun tehtävä ei ole pitää sinua tyytyväisenä, vaan maksimoida sinun fysiikan kehitys. HC-valmennus pitää sisällään käytännössä kaiken. Minä kerron sinulle gramman tarkkuudella, mitä sinun kuuluisi syödä, kuinka monta grammaa suolaa sinun kuuluisi käyttää, miten sinä lämmittelet ennen treeniä, millä kuormilla sinä suoritat liikkeet ja kuinka monta toistoa sinä niitä suoritat. Minä myöskin pyydän urheilijaa kuvaamaan jokaisen treenin ja lähettämään videot minulle WhatsAppissa, jonka jälkeen minä analysoin jokaisen treenin, jokaisen sarjan ja kerron sitten ohjeita, miten hän voi suorittaa seuraavassa treenissä liikkeet tehokkaammin, turvallisemmin ja paremmin. Hardcore-valmennuksessa olemme päivittäisellä tasolla yhteyksissä WhatsAppin kautta ja minä lupaan sinulle unelmafysiikan niin kauan, kun noudatat minun ohjeita. HC-valmennuksessa myöskin luon sinulle kuurisuunnitelmat, jos haluat kyseisiä aineita käyttää. HC-valmennuksen pystyy myös maksamaan osamaksulla kuukausierissä. Jos tunnistit itsellesi tämän valmennuksen sopivaksi, täytä hakukaavake ja lähdetään yhdessä tekemään sinun unelmasta totta.